teille uuden tehtävän. Mistä on kyse tällä kertaa? Pari päivää sitten menetimme yhteyden tutkimusalukseemme. Joutui luultavasti hyökkäyksen kohteeksi. Teidän täytyy mennä ottamaan selvää, kuka on tämän hyökkäyksen takana. Taidettiin taas saada yksi itsemurhatehtävä. Voi kivin kelli! Hetkinen, tuho on sit. Ja sitien olisi pitänyt kuolla aikoja sitten. Kyllä mä tuollaiset kopiot voidaan alkaa kädet sidottua. Välineenne koittuu tuloksenne. Hei! Antakaa aseenne meille. Yeehaw!